Yleisurheilussa oli onnellisia voittajia. Eräs onnellisimmista oli varmasti 400 metrin aitajuoksun voittaja Ugandan John Akibua, joka ennätyksensä 47,8 loppukilpailussa. Hänen vaarallisimmat vastustajansa oli Meksikon olympiavoittaja Dave Emery, joka tässä vetää johdossa. Myöskin USA:n Ralph Mann oli voittajasuosikkeja. Tässä tullaan jo loppusuoralle ja sisäralla Akibua on kirinnyt johtoon. Emery on toisena ja USA:n Mann kolmantena. Alkaa raivoisa loppukirin taistelu. Akibua on voimakkain ja voittaa maailmanennätysajalla 47,81. Entinen maailmanennätys oli Emeryn nimissä ja nimenomaan Meksikossa juostu 48,1. Ja sinne tulevat taululle maailmanennätysnumerot 47,82. Akibuan onnea. Mann hopeaa, Emery pronssia.